Huomenta kansalaiset. Minulta on kysytty, että miksi minä keitän kaiken. Minä olen niin köyhä, että minulla ei ole kuin yksi 16 ampeerin sulake hellaan ja en voi käyttää kuin yhtä levyä kerrallaan. Siitä se johtuu. Oi, jospa olisi 4 levyä joskus käytettävissä yhtä aikaa ilman, että pieni sulake ei pala. Nyt joudun keittämään siis kaiken, kun on vain yksi sulake. Aamen.